Juuso Jorvala, junnujen voittoja ensimmäistä kertaa. Mitä sulla nyt tuntuu? No ei mitään, onhan se ihan hieno. No niin, kisa meni hyvin. Tuossa sen verran kuulettiin väliaikoja, että sä olit aloittanut tosi kovaa, kun ensimmäisen 3 kilometriä sä koko porukan toiseksi nopein. Joo. Et varmaan tiennytkään. Enpä tiennyt semmoista, joo. No mites sulla rengas kesti? No kyllä ne nyt viimeisellä pätkällä aika huonoksi meni. Joo. Voitto tuli kuitenkin sitten lopulta aika ylivoimaisesti. No joo, kyllä se tuli. No niin, harmittiko yhtään, kun ei kakkosta päässyt ajamaan? No kyllä se vähän harmitti joo, että olisi ollut kiva pätkä ajaa sekin. Sulla on tuota epäonnea riittänyt, niin varmaan tuo maaliin tulo ja sitten vielä bonuksena voitto, niin varmaan tuntuu tosi hyvältä. No joo, kyllä se nyt tuntuu, kun on ollut vastoinkäymisiä. No, ei muuta kuin siitä on hyvä jatkaa kesää kohti. Onneksi olkoon. Joo, kiitos.